Tervetuloa tänne näin Holari Golfin kanavalle. Tänään ollaan Hirsalassa pelailemassa. Mukana on totta kai Nikke Holarista, mutta meillä on myös vieras mestoilla. Samu Sinisalo Sam Golfista. Ja Samuhan haastoi meidät pelailemaan jonnekin tiukalle kentälle golfia, reikäpeliä. Me lähdetään pelaamaan 6 väylää. Nyt ensimmäisenä skinejä. Ja sitten sen jälkeen katsotaan, että mitäs vielä loppuun keksittäisiin. Mutta tää löytyy nyt sitten Samun kanavalta, Sam Golfi. Ja pistetään tohon noin kylkeen, että mistä löydät 6 ekaa väylää. On hyvä. Siis terve. Mittibaana. Täydellinen. Okei. Siitä on. Mittibaana. Tiukka sarja. Nikke pelissä keskellä. Viimeinen mies yhdistä ulos. Ja Ohkanen ei. Kuusväylä on takana. Käy tsekkaamassa Sam Golfi kuin on käynyt reikäpeleissä. Ja nythän siirrytään sitten kuninkuuslajiin, elikkä Back tee, scratch golf. yes. Nyt ei ole euroja eikä muitakaan, nyt on vaan tuloskortti ja mies ja pallo. Ja 3 väylää 7, 8, 9. Hyvä. Sä sanoit Finnish Touriakin Finnair-tuuriksi tuossa jossain Joo, meidän se- jaksoissa. Niin... Joo, ei siis. Sekin on ihan. Joo. Ei kannata päästä puikkoihin, kun pitää puhua. Fort! Aika säkä kävi, että se tuli ulos. Tästä näin käytännössä. Näittekö minne se tuli? Siis meni vaan suoraan tosta. Se on siinä, missä Samu-pallo oli äsken varmaan aika lähellä. Upea. On hieno veto. Aivan täydellinen. Hyvä. Hieno veto. Thank you. Pitääkö mulla alkaa käden? Ai, se on hyvä. Se on punkku. Ei kun punu yli. Ei mene täältä toi lyönti. Eikä kopissu noihin määrään. Pitäisikö ottaa varapallo, koska tämähän on lyöntipeli, niin Joo. ota varapallon. Ja tossa ei oo vesiestettä. Joo. Joo, ja Bridgestone ja tää on 3, äsken oli 2. Yes. Hienoa. Kiitos. Ois pallo eka. Aina kakkospallohan on helppo lyödä kehiin. Vähän on kyllä vaikea paikka. Tässä on tuo autokin nyt vähän tiellä, mutta... Ai että meni sinne mettään asti. Menikö? Meni. Kannattaa olla varoilla sitten sen kameran kanssa. Mitäköhän mulla on matkaa tässä? Sakku. Meneekö läpi tosta kaisin? Menee. Pitäkää vähän päät ylhäällä siellä. Se on joku juuri vielä alla. Ei hyvä lyönti. Mut meni läpi. Meni läpi jo, eikä kukaan kuollut. Spinninä alas. Joo, se on hyvä. Se on upea. Alright. 85 metriä ja 5-4 on semmonen pieni läpi. Aika hyvän näköinen. On mittapallo. Ei pitkä ole. Kyllä se on. Tere tulemasta joukkoon. Se unohtuu tosi herkästi tuohon autoon. Selkeä. 90 metriä. Otetaan 5-6 ja lyödään rento puitten yli.
se makaa oksaankin. Tästä tulee. Se on väylällä. Ihan ok. Yksi putti. Stop. Alamäkeen sitten jatkossakin. On kyllä vaikea saada nuo vauhdit tuosta, kun tuosta vauhtiläysestä. Lisäksi. Mene kohdalla. Ei. Ja tässähän ei ole nyt kimeä, jos on scratch. Ei oo kimejä. Kaikki pitää pelaa loppuun asti. Ja... Kova kesä. Tee Juho sit joku laskuri tähän. Tee. Vähän sivuoven kautta. Joo, mutta tupla, eikö sulla ollut tupla? Joo. No niin. Tasais. Mutta tällä hetkellä Samulla on mahdollisuus mennä johtoon. Nyt on tämmönen Piteni metrillä muuten toi putti. Kyllä. Tolle Paineeton pokiputti. Tämähän pitää tulla ihan magneik tämmönen, ei tässä ole niinku. Joo, vammo. Kestää Hyvä. polia. Kiitän. Tossa on keppi. Kiitos, olkaa hyvä. Par 4 pelattu, seuraavaksi par 3. Mikä sä lyöt? Se on semmoitteet linksipunkkerit. Okei. Et niinku, ne on niinku poterot, et se voi olla, että sä joudut niinku tuleen taakse tai oikealle päin tosta. Joo. Mut No, menit tekemään pokin, niin me lyödään. Ole hyvä. Joo. Ja kantahau. Meneekö läpi siitä? Mun mielestä kuuluu kops. Joo, siis kyllä se tonne mettän puolelle. Siinä on siis vesiestettä kanssa. Noniin. Voi itku. No, sieltä puolelta voi tulla. Kiitos. Sama juttu. Tee sama. Vähän lähemmäs. Tiedätkö mikä on hyvä tässä Samu mun kantakoksuun? Tuolla katon mettään. Jep. Mulla kopisi puihin. Ei se auta. Hyvä suorittamasta kaverit. Nyt mennään. Noniin, Kupujussin jälkeen löydettiin tästä lyhyt oikea kriini etuosasta ja nyt koitetaan vaan vähän parempi zippi saada kuin äsken tuolta rinteestä. Vähän ylämäkeen toi kriini, niin se ottaa vastaan hyvin. Toivon mukaan. Siitä pomppu vähän vasen. Ja meillä on paaripaikka. Mun pallo meni
mettään. Otetaan droppi tästä ja tästä on 40 metriä lipulle. 6-kipäsellä lähtee 3. lyönti. Äkki pieni lähestyminen tosta. Mennään kattoo mihin meni. Oli vähän tossa reparilla, niin droppi tähän ja nyt sitten up and down. Oho, stop. Nyt oli vähän innokas. Riihiltä ulos. Hei hei. Pettymys. Otetaan me vaikka Samu sun tai mun väliin. Jos ei osaa lukea greenejä, niin puttaa vaan reikää kohde aika lailla. Pieni oikee vase. Tasainen pieni alapuoli. Se oli ihan suora. Aivan suora putti oli se kuitenkin. Se vähän niinku koko ajan yritti lähteä tonne. Aika toinen, että se vie. Nyt jalkoja. Ei, linja olisi ollut ihan hyvä, jos olisi vauhtia. Niin. Noin. Täällä on 4 ja 5 pohjilla. Okei. Eli nyt lähtee paari mennä. Oli vähän synkkä putki kyllä nyt siitä. Mulla on jotenkin kiire. Baari vitosilla noi leijapit on ihan niinku siedetty. Tehdään paari. Ei kun bogi. Mä oon vieras kore. Saadaan vaan niinku suora tää. 4, 5, 6. Oi! Se oli hyvä. Hyvä reikä oli. Hyvät avaukset ja hyvä Se oli hyvä. Ja tonne. No se, Kyllä se löytyy toikin. joo. Ottaa pomppui sinne. Okei. Joo! Aggressiivinen linja. Tulee se sieltä. Tulee. Ihan keskelle väylää. Uskalias linja oli kyllä hyvä. Rohkea oli erittäin. Puuta nuolleen. Pieni nätti feidi on vielä vähän eri taajuuksilla. Toi on mulle semmonen pieni nätti. Vai! Ei kuulu mitään. Ei se voi olla siellä päällä. Se oli ihan hyvä. On käytännössä siinä missä sun avaus oli. Tää hybridihän toimii kaikkiin eri olosuhteisiin. Olipa draffia tai haketta tai käpyjä. Ja no. Se on kyllä hyvin pelissä. Joo. Sillä mennään. No niin, meillä on taas puuongelmia täällä näin. Kannattaa varoa siis päitä. Mut mä otan ihan rauta seiskalla leijapin tonne väylää kohde ja koitan välttää noin pari puuta. Miksi ton puun vasemmalle vai oikealta? Oikealta. Menikö? Mä yritin lyödä siis välistä. Onnistuu siis noin. Lähestyy jostain 90. Ehkä mä pelaan sinne kerrankin järkevästi. Pelaan nyt järkevästi. Tää on niinku skaba. Niin, viime mä pelasin niinku tyhmästi. Mm. Nyt mä pelaan niinku järkevästi. Viimeksi me saatiin sut ylipuhuttua. Niin. Nyt Hei, kahdella päällä. Mut toisaalta siis, onko sä tehnyt iikeliitä? Sä teit rinnassa muuten just. Mä teen just joo. Mut täällä Hirsalassa et oo tehnyt. Niin. Mm. No mut hei. Nyt pelataan järkevästi. Joo niin. Rautafemma tohon lipun eteen johtuva. Oi, lähti vapaa auki. Toi bunkkeri on ihan hyvä paikka.
Joo, puun. Tiedätkö mikä olisi kiva nyt? Ottaa terapiana se spuuni ja laittaa se metriin tonne ripustoon. Se mahdollisuus menee. Mut pitäisikö antaa, kokeile nyt, jos kokeilet, niin pistetään sekin jakoon. Boksi taas väkeä. Ai ja, no hyvä mennään, on. joo. Noniin. Voi 98. Tähän on 2 eri pelilyöntiä, joko semmonen vähän rennon, tiukempi 5-4 tai sitten semmonen rento 50 käpvetsi. Taidaa ottaa se rennon 50 pitkän työpäivän jälkeen. Tosta noin. Onks vähän takatuuli jopa? Oh. Siellä se on ehkä parketilla. Kyllä. Matolla, niin kuin joku sanoo. Sitten tietenkin, kun vetää teitä duffeja ja bileet lentelee, niin muistakaa paikat. Mites Samu menee nää golfin helpoimmat lyönnit, 70-metriset bunkkerilyönnit? Katsotaan, 7-7 lipulle. Jotkuthan tykkää näistä ihan. Joo, kyllä se makuilee tosiaan hyvin. Mm. Välillä sen ihan normisti. Mitään kauheita spinnejä siihen ei välttis tuu, mutta... Tai jos mä saan ihan cleanin kontaktin, niin 77 ja nätti pieni vetsi siitä. Sehän sieltä tuli, mikä sieltä aika usein tulee. Ei ollut puhdas osuma, niin se oli mun 3. lyönti. Millä sä löit? 5-4. Joo. Ja vähän semmonen niinku, että saa duffata. Niin se saa mennä sit vähän niinku sannan läpi. Okei. Et lyödä vähän sellainen niinku bunkkerilyönti. Joo. Puun yli. Aikamoinen miinus. No. Voi. Oli muuten aikamoinen juuri tuolla sisällä. Tästä näis niinku korkea suoraan tohon lipulle alas. Katsotaan kuin meidän käy. Varo! Ei onnistunut. Mä yritin korkeeta ja kovaa, mutta No niin, ja greenillä tapahtuu. Nyt pitäisi saada tehty jonkin sorttinen chippi tänne näin ja sitten valutettua se tonne. Hei, viittisitkö ottaa Samu samalla mun putterin? Joo. Kiitos. Aika hyvä. Aika hieno, mene sisään. Komo. Ei tarvit tuoda putteri. Otitko paarin sieltä vielä? Otin, kato. Muista ei kimeä. Yes. Oi. Jos saat kippoon, niin laitetaan sulle cleania tulemaan Lava. Clean drinkki. nyt on vähän niinku jotain motivaatioakin tässä. Liian kovaa. Kohalt. Petsiä käteen vaan. Ai. Mä voitan viimeisen. Paljon sä Juho juot yli? Se on ihan pirun vaikka. Tää sisään niin varma voitto. Pitäisikö lypsää? Aika upea. Eiks nyt ole paari? Nyt on paari jo. Okei. Mulla on täältä tämmönen helppo pokipu. Joo. Kiitos. Polarikolffi ensimmäinen haasteen voittaja. Kato kun laittoi hyvän pienen. Oli. Sit tupla sisään vielä. Haluatko lippu huolata? Otetaan vaan pois. Joo. Tekee joku tutkimus oli, että 11 pinnaa isompi. Mm. Mä alan sieltä etekin.
Helppo. 11 pinnaa enemmän tilaa. Hyvä. Yes. Hei, kiitos paljon. Kiitoksia. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Joo, onneksi olkoon Nikke. Ensimmäinen meidän kanavalla tapahtunut betsi. Me, Samu Golfista. Lyönnit oli hyviä, mutta tulostaso ei nyt päätä huimannut. Joo. Miten se meni nyt loppujen lopuksi? +3, +3. +4, +5. Joo. Noniin, Hei. ei muuta. Hyvää yötä, nati.